meillä on vuosien perinne siitä, että me tehdään tämmöisiä vaikeita leikkauksia niin kuin yhdessä ja kysytään toisilta niin kuin neuvoja, apua. Ja tämähän on niin kuin oleellista, että ei yksin voi koskaan kuvitella tietävänsä ja osaavansa kaikkea. Että kyllä voi ihan hyvin kysyä kollegoilta, joten tietää ehkä siinä ongelmassa olevan vielä kokeneempia. Sakarin ja mun työura on niin kuin oikeastaan alkanut ihan mun opiskelujen alkuvaiheesta vuonna 2000 tai 2001. Ja me suunniteltiin yhdessä semmoinen tutkimusaihe. Sakari ehdotti hamstringvammojen niin kuin leikkaushoitoon liittyvää tutkimusta. Ja sitten muutaman tapaamisen jälkeen niin mulla oli siinä oikeastaan semmoinen väitöskirjasuunnitelma kokonaisuus valmiina. Ja se aihe tuntui heti kiinnostavalta ja siitä sitten niin kuin hiljalleen pääsin sit aina ajoittain leikkauksiin mukaan. Se, että me tehdään niin kuin tiimissä työtä ja opitaan toinen niin kuin toisiltamme, niin silloin iso merkitys meidän kaikille niin kuin työmukavuuteen ja tähän tiimihenkeen. Ja meillä on säännöllisesti esimerkiksi semmoisia ongelma-meeting-tapaamisia, missä jokainen voi esitellä niin kuin kollegoille potilastapauksen ja kysyä siitä muiden mielipiteitä. Ja sitten sillä saa niin kuin vahvistusta sille hoitolinjalle. Ja sitä kautta niin kuin se, että niitä niin kuin leikataan yhdessä ja tehdään sitä tiimityötä, niin myös kaikki saa niin kuin tavallaan harvinaisesta vammasta lisää kokemusta. Ja se on kanssa niin kuin sitten tässä urheilumehiläisessä niin kuin toimivien etu.